Mutta hei, Hannele Levävaara, nyt lähdetään kiertämään tätä Nukulan tilaa ja katsomaan, että mitä täältä löytyy. Näytä mulle sun suosikkiyrtit ja mitä nyt matkan varrella tulee eteen. Elikkä nyt on siankärsänä on yksi mun suosikkiyrttini, eli päin. No tässä on kuule nyt tää meidän siankärsänön maa. Tämä on ihan semmoista, itse asiassa just tässä on, niin se on just tämä, joka on saunapolkujen varressa niin kuin lapsuudesta saakka tuttu. Maistapas. Tätä ihan raakana tällainen narskutella. Raakana ja katsopas kun laittaa salaatin päälle, niin ai kun kaunis koriste. Se on vähän niin kuin silliviipale, niin kuin mä sanoin. Hei, tässä on vähän tillimäinen maku. Niin on. Ei mulla kaikki makunystyrät ole sitten ihan sammuneet. No mä epäilin jo tässä, että mitä mun makunystyreillä on tapahtunut, koska mä en maista oikein ruuasta enää yhtään mitään muuta kuin semmoisen kahvisen perusmaun. Mutta ilmeisesti meidän kotipihasta löytyisi monta semmoista makunystyjen herättäjää. Ihan varmasti. Siitä vaan yksi. Sitten tässä on tämä Siljalehtoinen voikukka. Täällä on näitä sahalaitaisia, jotka on pahoja. Niitä ei syödä niitä sahalaitaisia. Ei. Tässä on tällainen pyöreälehtinen. Ja siitä kannattaa ottaa tuo ruoto pois, kun laittaa salaattiin. Niin se ruoto on vähän kitkerä. Se ruoto on aina kitkerä. Tämmöisiä. Sitten toinen mun ihan suosikkiyrtti on nokkonen. Ihan ehdottomasti. Se nokkonen on vähän semmoinen, joka saa mut aina niin kuin sävättämään. Tässä. Sieltä se ottaa vaan paljain käsiin. Joo. Eikö siinä ei vielä ole poltinkarvoja? Se on niin nuori. Tämä on nuori. Tämä on uskomatonta. Mä pistän nokkosen suoraan pellossa suuhun. Tämä maistuu yllättävän hyvälle, pehmeälle ja semmoiselle aromikkaalle. Kuivattuna joka aamu puuron päälle, niin rautapitoisuus pysyy hyvänä. Entäs nämä kukinnot? Niistäkinhän tehdään noista keltaisista terälehdistä salattiin. Salaatin päälle voi laittaa ja joku tekee niistä viiniä. Oikeasti toi taivas rakoilee siihen malliin, että mun täytyy nyt tehdä paremmin tuttavuutta tämän paikan näiden maahisten ja henkien kanssa ja kysyä, että huoliko ne mut kesäksi tänne.